No niin, kokeilla. Kyllä sen kääntiin kulma pitää lähteä. Se on voitto, jos se lähti käyntiin ja pysyy käynnissä.
Koitetaan vielä miten lähtö lämpösenä käy. Minusta niinku bensaa vuotaa jostakin, kun laippaa laiton paikalle. Tämähän ei vissiin niinku niin sanottu ammattisaha oo, että... No, kokkila, miten se lähtee lämpöstä? On kyllä vissiin jo sisään ajettu, tää ei tarvi sääliä.
Ei kun sammutin. Näin hyvin lähtöä käyntiin. Vielä kerran. Ei se noin hyvin pellaa ja niin ketjujarru ei toimi. Kyllä minä sanoisin, että tai minä olisin sitä mieltä, että jos tuo noin hyvin pellaa ja pikkusen puunailoa kahtoo, mistä se vuotaa tuota bensaa ja niin kyllä se hintansa väärti.